On mulla sahoja. Saha jumissa vai Juha samissa, en tiedä. Joo, katsotaanpas tätä Husqvarna. Husqvarnan kukaan on noin tiukkana. Husokin öljyn suontiongelmat. Eilen tuntui vähän, että siihen ei öljyä tulee. Ja. Katsotte. Onko meillä mikään tila? Vikana. Öljyä on. Sitähän me laitettiin. Husqvarna. Tuletko sinä pois? LS. No. Tuo jonnekin roikkumaan. Tuonne. No tukkessahan meillä tuolla ainakin reikä on. Pulsataanpas tämä nyt ensinnäkin. Milläs minä kaivellesi? Kaivellesi tuoltakin moskat poikki. Aivan tukossa. Nämä olisi hyvä joskus kenties puhdistaa. Oisikos meillä vähän rackleaderiä. No! Myrsky taittaa tulla. Mitä? Mitä? Tuuleeko täällä? Hirmu tuuli. Hirmuinen tuuli. No en niin kun lähden tuulen mukaan. Joo, tyttö tuossa ulkona. Myrsky tuli, lähti kamaat lento. Mikä? No nytpä ne on aakinut. Puhallan vielä kompuralla. Joo, suhautettamas. Tuo tuolta aaki vielä. Tai puhtaa. No tuo pitäisi olla nyt aika pitkälti ok. No entäs tämä?
On tämä joskus öljyä saanut, kun tämä ihan öljymöyhnässä on. Tuoltahan tuo lähtee. On tiellä kyllä öljyä tiellä. Kai se vaan ollut tukossa tuo reikämäillä. Niin saattoi olla. No, pitää nämä putsalle tässä ja tehdään sitten kokeiluita, ruppasilta öljy lentämään. Vai käytettäisikö me Aaki tuo ja katsotaan miltä sillä näyttää tuo öljypumppu oikein. No, tätä moskoo aika voimakkaasti. Joka koloniin täällä paska. Kyllä on tytöllä mukavata, kun ulkona rampoliinilla pomppii mekkaloihin voimakkaasti. Kyllä teillä öljyä näkyisi olla. Tuollahan se on se öljypumppu itse. Tuosta reiästä eikö se anna se öljyn tuosta sitten. Katsotaan tuo öljypumppu kuitenkin tuosta. Joo, minä jostain tämmösen konstin. Otetaan narua. Survottaan tuonne männän pialle. Mäntä on aika lailla yläkuolokohdassa. Tuohon kun olisi joku kääpänen avua. Pikkurälläkän tuovo ei ihan ollut kääpänen. Ajattelin, että jos et saisi tuonne kolokerroon ja tuota. Väännettyä tuosta auki. Eikä nyt hirmu tiukassa pitäisi olla. Tämänkin konstin näin joskus jollain videolla. Tuo mäntä ei ollut tiukassa. Mäntä toppoo tuohon narruun. Ei sinne toinen ehkä mitään kovin kaammaita meisseleitä työntä. On varmaan tähän niin oikeat työkalut ja tyylit, mutta enpä oo tätäkään eläessään tehnyt. Mistäpä minä tätä tiedän nyt. Tuo alapuolelle, tuo. Tuolla on yksi rikka, tuolla alhaalla. Kasataanko nuo noin, niin muistetaan miten ne on. Tuossahan se öljypumppu sitten on. Tuon kaattahan se tulloo se öljy nähtävästi ja sitten tämä kun tulloo tähän näin, niin se öljy männöö tuolta ja tuolta raasta se sitten tulloo tuonne reiälle tuonne ja sieltä se jatkaa matkoa ketjulle sitten. Noin päin.
Kyllä. Nyt minä tiedän miten se toimii. Tuo me voitais sitten vaikka aakikäyttääkin. Tuo. Öljypumppu. Tuopa on. Aakias, kato. Aakias. Tämmöiset hommat on mukavia, mitä ei ole tullut ellässä tehtyä ja tiputeltua ruuvia lattiaan. No sen on tehnyt 100 kertaa. Siinähän se meidän öljypumppu on. On siltä öljyä tuolta tuloillaan. Tämähän on muovinen, mutta ei tämä huono vielä ole. Kahtokepat. Ihan on vielä ok. Nuohon ne kulua kurahtaa tuolta nuo hampaat pois, niin sitten se lyöpi tyhjiä kyllä. Öljy rupesi valumaan tuolta nimittäin tuolta. Joo. Minäpä sit putsoon tämän ja tuolta kanssa. Ja lyön kassa ja katsotte. Antaisko se öljy? Kyllä tätä nyt tullut. Joo. Lähtisikö tuo ihan tuosta tuo irti vielä? Lähtishän se. Tämmönenhän se on näköjään. Tuolta se pumppuu tuolta reiästä. Läpi tuolta ja tuonne. Ja tuossa näkyy tuommoinen yksi nurkka olevan sitten akselista leikattu pois. Näin se toi. Kyllä tämän pitäisi pelata. Ei kummonen systeeminä ole. Ja näitä suannoo tuota ihan uusiakin. Tuo tuntuisi välillä vaan kyllä niin nätisti, että tosi herkästi pyörii. Löyhän kassa. Se on tuommoinen ura tuolla. Ja no. Sieltä se pitäisi lutkittaa öljyä kyllä. Koitetaanpas kasata tämä sitten. Eihän tämä kummonen systeemi näe olevan kuitenkaan. Onko se saman tyylinen muissakin sahoissa? En tiedä. En ole elläessään tämmöstä tarvinnut ihmetellä. Niin. Tämä on vähän ihmetys mulle. Parempi meisseli koko sun. Silloin niitä ei tosiaan ristipäitä ole. Niitä tarvitsee. Ei varmaan.
Se tuli sinne. Sitten tuo luttero tuohon pian. Ja sieltä se sitä öljyä, lutrutta. Ja tuossahan meillä on se tämä kai mitä kaattasee se öljy. Liikehtii sitten tuonne tuohon. Tämähän tullut vaan tää. Tuo vastoo tuonne. Ja tuolta kai se öljy pitäisi tulla. Joo, laitellaanpas sahakassa. Saha jumissa vai Juha Samissa, en tiedä. Mitäs tässä nyt olkaan? En minä ennen muista. Tuommoinen rikka. Tuommoinen, tuolla on laakeri näkyy oleva. Laakerilöövi. Eikäpäin tuolla. No, nyt päin nähtävästi. Ja väärän kättiset kierteet näkyy tuossa olevassa. Tämä nyt ei varmaan älyttömän kirreelle tarvitteenpasta silmäämä, jotta bensan sekasta, öljyn sekasta paskaa. Hirmu kirreellä tarvii ehkä olla, kun. Sehän vetää sen kyllä kirreelle sitten, kun se lähtee tuota sahaa kahnittamaan. Niin minä uskoisin. Sekin raasoo sen sinne. Joo. Tää tuosta vähän vielä putsailla noita. Lyö kassa. No nuuhi. Pannapas tuluppa sinne ja öljyhän tuota näkyy tirsavan. Pöydällemmän. Sitten voitaisiin seuraavasti ottaa tässä joku päivä vielä pensat melkein poikkeen kipata. Varmaan vanhaa pensoja. Ja. Minkä kuntoiset lien nuo pensaleetkut sun muut? Kyllä kai sinne nyt kaikki tulee. Eikö terä ja laipa paikalle? Katsotaan kuinkas meidän kääpi. Mitenkäs minä saisin tämän tässä tuhrattua? Tämä on vähän tässä niinku hankalampi laitettava, mitä tuossa. Mikä tuntuu?
Tuo. Stiili. Mitä tästä puuttuu? Tuo koppa. Se pitäisi putsata kanssa. Suojalasia pitäisi käyttää, hyvät ihmiset. Se on ihan selvä juttu. Selvä juttu se. Silmi äkkiä lentää, vittu paska. Pasko lentää. Tuo pitäis suottaa. Oikein sen koloker. Missä se on? Ulkomailla ketju olisi oikein. Tuo on vähän tuppijäävystä kirittävä tuo. Tuo. Missä se on nyt? 13 milliä. Silmässä on kyllä paska. Piäystä kirittävä tuo ketju. Ei se oikein kätevä ole, mutta katsotaanpa, antaisiko se nyt öljyä. Pannahan koppa vielä paikalle. Tuollahan nämä bensaletkut kulukko ja muut tuolla, mutta jätetään jotain seuraavin. Niin kertoi. Ei varmaan haettaisi vaikka kaasarin, niin kalavot vaihtaisi ja kaikkea semmoista. Ei nyt kaikkea kerralla kuitenkaan. Sepä on siinä. Hyvin pyörii. Kuinkas lähteekö tämä vielä kääntiin yhtä herkästi kuin eilen? Nyt on vielä huonommat varusteet, rooksit on jalassa. Hyvin kyllä lähtee. Kyllä se näkyy öljyä antaa. Ihan hyvin suikuttaa. Pärkele, ei huono.
Tyhjäkääntiä varmaan voisi vähän pienemmälle sijoittajia. Semmoista. Ne pensat ehkä uusia. Kansat tankkiin. Kateilla ne nuo. Mitkä ne on? Pensaletkut ja muut. Mutta vaikuttaisi ihan ok. Tuollahan on tältä sieltä ruuvitti tuolla olla. Kumpiko on kumpi? En tiedä. Pitäisi tutustua. Joo, pitää tätä vielä hiplailla tässä. Nyt on terää öljyssä. Hiplaille tuota kaasuinta ehkä ja... No kahtoopahan sitten miltä se ruppee näyttää, mitä pelloa, kun se mitenkään. Tässä on toki joku päivä noita saanapuita, noita pitkiä pökäläitä, niin. Sahataan niitä pienemmisiä. Sittenhän tuon näkisi käytännössä, että mitenkä se pelloo. Mutta hyvin se lähtee kyllä perhana kääntiin, niitä ei siinä. Varmaan ihan kuin vetäessä on tosta. Ei huono ollenkaan. Pitää tehdä siihen parempaa pensua vähän ja sahata joku päivä vähän enemmän ja kahtoo miten se käyttäytyy. Joo, semmonen. 103 Husky. Airi-injektio. Turboko tässä perrana. Eipä siinä. Tämmönen. Katsotaan kaasutehommia vielä, jos tässä tarve tullut. Vois polttoainesuodattimen ainakin toki vaihtaa. Vaihdetaan se joku toinen pää. Ja katsotaan samalla kuinka haperoa letkut on ja muut. Siinäpähän ne selviää. Tämmöstä touhua tänne. Palataan asiaan. Eiku hei. On se hyvä, että öljyä husku nyt antaa. Tuliko minusta huskumies? On mulla stiilit siellä. Otetaan stiilikin siihen, niin ei pahaa mieltulla. Aika lailla saman koko luokan sahojahan ne on. $170 stiihili ja 136 Husky. Niin tämähän on lahjoitussaha kanssa. No tämähän minä oikeastaan sain kaapan pielessä siinä kun ne vannekaavattein. Niistä pitäisi maksu suorittaa. Perhana ulosottoon mennä hyvää saakot. Joo, eipä siinä. Palataan asiaan. Eiku hei. On mulla sahoja.